Rim Walker. Se on naisille mukavuuslämpötila plus 1 astetta ja 80 kiloisille miehille. Onko se peräti miinus 4? Kyllä sillä pitäisi näillä kedellä tarjota. No niin, ajatellaan. Pakataan makuupussi tänne kassioon. Ei mitään muuta kohtaa. Suhotaan menemään. Tänne vaan. Olisi hyvä säilyttää tuo makuupussi jossakin avonaisena. Ettei säilynyt tässä kompressiopussissa. Ja tuo kuitu. Tämä on kuitupussi. Tuo kuitu täyte pysyy parempana. Että säilytetään täällä omassa pussissa. Menee uskomattoman pieneen tilaan tämmönen makuupussus. Turvataan vaan. Tietysti hyvä tuuletus aina nukkumisen jälkeen makuupussille, että se kerääntyy kosteutta yön aikana. Tuuletus ja kuivetus aina. Se pysyy hyvänä. Tällä lailla se menee. Menee sinne. Noin. Sitten vielä kiinnistetään. Noin, se on pakattu pieneen tilaan. Tähän tarvii painoa. Tämä on 1,6 kiloa pitää. Tämä paino, ettei tämä mikään kevyestä päästään, mutta...